ollaan menossa tosi kiinnostavan paikkaan, eli Pentti Olavi Liitikon ja Ansa Kynttilän kotiin. Tosi jännä katsoa, minkälaista elämää poliitikko ja opettaja elää. Hei! Terve! Aina ilo tavata ihmisten luokse pummilla majoittuva toimittaja. Käy sisään! Eli Ansa ei ole tullut vielä kotiin. Rakas Anskubanskuni tulee vasta tunnin päästä, joten minulla on hyvin aikaa siivota. Siivota? Kyllä, muuten Ansa laittaa minut jälkiistuntoon. Moi siitä. Ihan hiki tuli. Eli Pentti, onko se niin, että sä teet teillä kaikki kotityöt? Tietysti. Opettajan työ on yllättävän rankkaa. Ei niitä lapsia noin vain traumatisoida. App, app, app. Vaimo tuli kotiin! Sieltä hän jo saapuukin! No voi hyvät hyssykät sentään! Hauska tavata. No ilo on kokonaan sinun puolellasi. Pentti, tuotko minulle ja tälle vappupinijälle yhdet kylmät oluet? Minä tuon. Kylläkin Maria Veitola. No totta kai oot. Ei sitä tarvitse hävetä. Paljoa. Miten sä Ansa rentoudut? Rankan työpäivän jälkeen on kiva katsella YouTubesta niitä hassuja videoita, jossa sellaiset kömpelöt karvaturit mokailee. Eli kissavideoita. Roope Salmisen musavideoita. Oletteko te koskaan ajatellut, että te haluaisitte lapsia? Mitä? Meillähän on jo lapsi. Anteeksi, mitä? Juu, vuosi sitten me adoptoimme pojan. Hänen pitäisikin kohta olla jo kotona. Huhuhu, mie floppaan! Abdu, tuisku teidän lapsi. Tässä ei enää mitään järkeä. Kyllä kansa sietää! Kyllä Ansa sietää! Kyllä kaikki paitsi perussuomalaiset sietää! Huhuhu!